Morjesta vaan, Nalu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänään vihdoin viimein päästään avaamaan meikäläisen ensimmäiset Elite Foot Champions-palkinnot ikinä. Ei tosin avata muuta kuin player pickit tänään, mä kerron kohta vähän tarkemmin, mutta ennen sitä niin katsotaan vähän klubikatsausta pikaisesti. Tässä on vähän aikaan tullut klubiin liittyen kontenttia, paitsi totta kai nyt se tiistai-video. Mut joo, kuitenkin niin ostin yhden uuden päivityksen mun tiimiin, päivitin De Jongin normikortin sen informiin, katsoin, että miten se toimii. Mä ainakin tykkäsin De Jongin normiversiosta, niin uskon, että oikein pärjää vallan mainiosti. Ja koisit meni aika lailla siihen, mutta mä olen myös vähän treidannut tässä viime aikoina. Tosiaan, nämä on Black Friday-sijoituksia, ostin näitä 83-osia ja osan sain myytyä ihan hyvään hintaan, osasta sitten en saanut yhtä paljon konsa, mutta kaikista kuitenkin tein vähintään tonnin profittia, niin se oli ihan jees. Sitten sen jälkeen mä kokeilin taas vähän aikaa tätä Serie A-puolustaja-treidausmetodia. Tälläkin mä tein ihan hyvät coinsit. En muista, koska mä tätä tein. Taisi olla joskus maanantaina tai sunnuntaina, kun tuota tuli harrastettua. Mutta 75 pakettia. Nyt saadaan tosiaan yksi paketti sinne lisää. Tottenhamin paras pelaaja, Virgil van Dijk. Katsotaan, jos saadaan se vaikka pikistä, niin mitä sitten tapahtuu tiimille, sitten tosiaan tiedä. Mutta tosiaan, meikäläisen ensimmäiset Elite-palkinnot ikinä. Mä oon todella innoissani näistä. Saadaan tosiaan 70 tonnia coinsseja. Yksi 100K paketti, yksi premium totvi paketti ja sitten kolme player pickiä. Ja tosiaan nyt avataan vaan noin player pickit, eli puhutaan vähän tuosta totvi pakasta, niin ensinnäkin mä joutuisin avaamaan sen nytten web-appillä, koska se on tuolla varmaan jossain perällä storessa nyt. Mä en päässyt siihen käsiksi, koska store näyttää vaan 30 pakettia kerralla. Mulla on 76 nytte, kun tuli toi 100K paketti. Ja toisekseen sitten niin tässä totvissa on oikeesti vaan tuo Van Dijk, kenet haluaa päkätä. Niin mulle se oikein riitä. Mä säästän tuon totvipaketin johonkin vähän parempaan totviin. Ainakin toivottavasti parempaan totviin, jos niitä nyt vielä tulee, mutta joo, eli avataan nyt vaan player pickit. Totvipakka menee sitten säästöön ja avataan se joskus muulloin sitten, mutta nyt kolme player pickiä, elite player pickiä. Katsotaan, että saadaanko Van Dijk. Se on se, jota lähdetään metsästä. Mä avataan keskimmäinen ensin ja Dele Alli, ihan ok. Tää Arnautovicinkin kortti, niin tää näyttää ihan hyvältä. High, medium, 6'4". Ja ihan hyviä statseja, mutta kyllä me otetaan Dele Alli tästä kuitenkin. Mulla oli tän Scream-kortti joku muutama peli tiimissä. Tää oli ihan ok, mutta ei tää nyt mun tiimiin kyllä millään mene. Mutta se on ihan ok, ekasta pikistä, mutta BVDtä etitään. Mutta se nyt ei oo mikään katastrofi, jos en mä sitä saa, koska Pique ja Fernando sen verran hyviä kaksinkin. Tästä saadaan kuitenkin se Arnautovic sitten. No niin, sieltä saadaan se uudemman kerran, eiköhän me se oteta tosta. Sitten, tuleeko tästä iso Virgil vai ei? Tää video jää varmaan aika lyhkäiseksi, mutta sille ei voi mitään. Tuleeko Van Dijkia vai ei? Ei tule Van Dijkia tällä kertaa. Ei voi sille mitään. Aika kumma juttu, että Ter Stegen ja Radetzky ei kumpikaan ollut totvissa. Se oli vähän sääli sinänsä, mutta kuitenkin siinä oli meikäläisen elite player pickit. Tosiaan sitten joskus päästään tuonne, niin joskus avaamaan toi totvipakka. Sitten kun se on vähän vörtimpää, mutta nyt tosiaan niin mulla on 77 pakettia. Ja se totvipakka on jossain tuli ihan perällä. Mä lähden sitä nyt avaamaan tästä. En edes web-appilla, mutta tosiaan tommosella tiimillä mennään näillä näkömin VL:ään. Tai mennäänkin. Mä en usko, että mä tuun enää muuttumaan tässä ollenkaan ennen VL-alkua. Ja näin. En tiedä saanko elite enää uudestaan, mutta jos sen saa, niin se on voi. Mutta ei siinä. Tää video oli varmaan tässä. Nopeasti vaan katsottiin, että mitä treidausmetodit on tullut käytettyä. Ja avattiin player pickit. Eikä kyllä saatu Van Dijkia, mutta sille ei voi nyt mitään. Mutta ei siinä. Me nähdään ensi kerrallakin uuden videon tai streamin parissa, mutta siihen asti se olisi. Morjes!